Minun nimeni on Jani Lehtoranta ja tässä videossa käsittelen oikeanlaisen makuupussin valinta. Makuupussit jaetaan käyttölämpötilansa mukaan 4 pääryhmään. Kesäpussit, kevätkesäpussit, 3 vuoden ajan pussit ja talvimakuupussit. Oikeaa makuupussia valittaessa tärkeä kriteeriä on etsiä makuupussi, jossa on itselle sopivat lämpötila-arvot. Useimmissa makuupusseissa on EN13537 standardin mukaiset lämpötila-arvot. Comfort-lämpötila on lämpötila, jossa nukkuja nukkuu mukavasti selällään tuntematta kylmyyttä, joka tulee altapäin. Limit-lämpötila on lämpötila, jossa nukkuja nukkuu vielä mukavasti, mutta yleensä kääntyilee jo useita kertoja yön aikana. Extreme-lämpötila-arvo on se lämpötila, jossa makuupussi suojaa vielä hypotermialta, mutta nukkumaan ei enää pysty. On parempi valita mieluummin hieman liian järeä makuupussi kuin liian viileä. Makuupusseja on naisille ja miehille sekä junioreille omia malleja. Tärkeä valintakriteeri makuupussia valittaessa on sen koko. Useimmissa makuupusseissa on valmiiksi merkittynä nukkujan maksimipituus. Jos näin ei ole, kannattaa valita makuupussi, joka on noin 20-30 senttiä omaa pituutta pidempi. Materiaalinsa mukaan makuupussit jaetaan 2 pääryhmään, keinokuitupussit ja untuvamakuupussit. Keinokuidun etuna on se, että hieman kostuneenakin se pitää eristävyytensä ja kuivuu kohtuullisen nopeasti. Untuvan makuupussin etuna on hyvä pakkaantuvuus. Sen pakkaantuvuus suhteessa eristävyyteen on ylivoimainen. Untuvan makuupussin heikkous on hidas kuivuminen ja se, että kastuneena se menettää eristävyytensä käytännössä kokonaan. Lapselle makuupussia valittaessa ei saa tuijottaa lämpötila-arvoja, sillä lapsen lämmön tuotto on vielä kehitysasteella. Hyvä keino makuupussia lyhyelle aikuiselle tai lapselle valittaessa on nyörillä kiristää ylimääräinen tila pois, jolloin oma ruumiin lämmöntuotto riittää lämmittämään makuupussin, eikä makuupussi tunnu viileältä.